Kauden kolmanneksi viimeinen ralliautoilun MM-osakilpailu ajettiin jo perinteisesti Italiassa kilpailukeskuksen sijaitessa kauniissa Sanremon kaupungissa, jonka satamassa huokuu korkea elintaso. Italian Lancia-talli oli kotikisassaan jahtaamassa merkkien maailmanmestaruutta kolmen auton voimin, kuljettajana kaksinkertainen voittaja Miki Biasion, Didier Oriol sekä Juha Kankkunen. Toyota Team Europe vastasi haasteeseen myöskin kolmella autolla. Heillä oli pelissä henkilökohtainen maailmanmestaruus, joka tulisi Sainzin sijoittuessa vähintään kolmen parhaan joukkoon. Fordin tehdaskin oli kolmen auton voimin mukana. Minkälainen sitten on tehdastekoinen nelivetoinen Sierra Cosworth? No, ensinnäkin tietysti vaihdekepissä, siinä on seitsemän vaihdetta eteenpäin. Sitten me on jarrun täällä, säädetään jarrun tasapainoa. Vasemmalla kääntäessä enemmän taaksepäin jarrua, oikealle enemmän eteenpäin jarrua. Sitten meillä on tässä näiden apualojen katkaisu, kolme erilaista. Sitten on erittäin voimakas, en nyt voi sanoa ilmastointilaite, mutta kuitenkin se tulee kyllä aika kovasti ilmaa meidän kasvoihin. Sitten on moottorin erilaisia, se on myöskin tämä etulasi lämmitettävä, joka on myöskin normaalissa Cosworthissa tietenkin. Sitten meillä on tuen sammutuslaitteet, että näitä kun painaa, niin sitten pitää sammua mahdolliset tulipalot. Sitten täällä oikean puolella on nopeusmittari ja myöskin trippimittarit, kaksi trippimittaria kartalukijalle. Myöskin kertoo paljonko se on bensaa, radion. Katkaisimme. Keltainen valo on sitä varten, että siellä moottorissa jotain vikaa, mutta sen nyt yleensä kuskikin jo huomaa sitten. Käsijarru on tämmöinen niin sanottu fly-off-systeemi, joka nyt on tietysti ollut aina jo viimeiset 20 vuotta ainakin autourheilussa mukana. Paitsi Formula 1, niin se ei taida olla tämmöistä käsijarru-juttua, mutta eli toisin sanoen tästä vaan voi vetää suoraan nopeasti ja takaperät lukkiittuu ja voi kääntää auto enemmän esimerkiksi hiusneuvokaarteissa. Toisaalta jos haluaa parkkeerata, niin sinun täytyy painaa tästä napista ja muuten se on vaan vedettyä tästä. Sitten tässä on tietysti voi puhua tai laulaa huololla sitten. Me on tietysti lentokone lentää yläpuolella koko ajan tähän tulejohtona. He välittää meidän viestit sitten huoltoautoihin. Se on lähinnä tietysti kartalukijan ongelmia. Toi kuskin peilikään ei ole koolla pilattu toi. Sivupeili. No sivupeili, joo. Me on lähtönumero vitonen täällä, Kankkunen on kutonen. Toivottavasti me nähdään sitten, kun se ohittaa meidät sitten. Mutta tässä on tämä sisäpeili vähän ihan normaali kokonaan. Tässä voi sitä pimentää sitten, jos se on kovin lähellä. Ensimmäinen erikoisko oli perinteinen superpätkä Sanremon välittömässä läheisyydessä. Massimo Biasion avaa kisan jaetulla kuudennella tilalla. Tosin ero kärkeen vain yksi sekunti. Tämä kertoo omaa kieltään siitä, mikä merkitys tällaisella melko tylsällä pyrähdyksellä on. Eli ei mikään. Tämän pätkän jälkeen oli kilpailijoilla edessään 14 tunnin tauko ennen yöstarttia kohti asfalttipätkää. I know my feeling is very good. My health condition is perfect. So I hope to come back to the rally sport like 3 months ago when I stopped with the victory. Carlos Sainzilla on tässä kisassa pelissä maailmanmestaruus. Siis kolmas tilakin riittää espanjalaiselle. Tämä nimittäin tuo 12 emmenpistettä, jolloin Safarin 10 pistettä vaihtuvat, ja näin ei Juha Kankkusella enää ole mahdollisuuksia mestaruuteen. Sainz aloittaakin kisan pohja-ajalla. Dario Serrato on aina viihtynyt kotikisassaan, ainakin silloin kun asfalttia riittää. Soralla mies ei ole voittajaehdokkaita. Pentti Airikkala oli vasta toista kertaa MM-tasolla liikkeellä uudella Fordilla. Hyvin Sanremon ensikertalainen aloittaakin, sekuntipohjista ja jaettu kuudes tila. Markku Alén on pahasti myöhässä. Hänellä on heti alussa paljon ongelmia ja AT-pisteitä on jo ehtinyt rapsahtaa rasitteeksi. Aika, mutta AT-pisteiden kanssa vasta pätkän jälkeen kisan viimeinen tila. Aamulla kun ralli lähti käyntiin, niin me työnnettiin noin ohja-auto ja maksettiin siitä. Sitten meidän piti lähteä ekalle pätkälle, niin taas ei lähtenyt käyntiin. Ja siinä me maksettiin kai 3 minuuttia, että noin ei ole ihan. Mitäs nyt tehdään sitten? No ei mitään, mä olin jo vähän lähdössä kotiin, mutta kyllä ne meinaa, että noin kokeillaan. Ja meillä on nyt seuraava ralli kyllä ensi lauantaina, sitten taas kun tää loppuu, että me kokeillaan siellä uutta moottoria. Meillä on joku tietokoneessa. Me ollaan nyt 2 päivää etsitty vikaa ja me ei saada siihen moottoriin voimaa ja se ei kerta kaikkiaan se ei käynnisty.
Entäs Satrionin auto, toimiiko se sitten? No François on pelannut kyllä ihan jees, että se on niinku tuota noin... Se on itse ollut ihan tyytyväinen siihen, mutta se, että kummallakin kuitenkin paukkuja tarpeeksi, mutta François se tämän auto käy, mutta mulla edes käy, että mulla on kuin diiseli. Juha Kankkusella on paljon pelissä. Tämä kilpailu pitäisi voittaa, samoin jäljellä olevat kaksi muutakin osakilpailua, ja toisaalta Sainz ei saa siis olla kolmen parhaan joukossa. Juha mahtuu tällä avauspätkällä myös pohjaajan ajaneiden joukkoon. Vähänlaiseksi jää harjoittelu, kun ei oikein keretty Australiasta silleen ajaa, ja täällä oli aika ihmeellinen tuo harjoitusaikataulu, mutta semmoinen 3-4 kertaa kerkisi ajaa kaikki pätkät, että kyllä se riittää. Helppo ei tule kisasta, mutta ei Remo koskaan helppo ollut. No ei, tää on aina vaikea, ja viimeinen yö on kaikki hankali jotain, mitähän silloin oli jotain, 170 kilsaa asfalttia, aika raskas kisa kuitenkin. Kuitenkin lähdetään voittoa hakemaan, se puuttuu sinulta ainakin tästä kisasta. Niin puuttuu joo, sitä ainakin lähdetään yrittämään, se nyt riippuu sit kuinka se onnistuu, mutta ainakin koitetaan. Mikael Erikssonin kausi on ollut rikkonainen, jatkuva epäonni on varjostanut tämän nopeaksi tiedetyn ruotsalaisen menoa. Hän häviää sekunnin pohjille ja jakaa kuudennen tilan. Alex Fioriolla on paljon pelissä, kotikisassa pitäisi vielä näyttää, varsinkin kun Lancia vaihtuu ensi vuodeksi tehtaan Fordiin. Markku Alenin tallikumppanina kiertää ranskalainen ex-rellukuski François Chatrion, joka piiskaakin Legasun sekunnin päähän pohjista. Wilson on elementissään ja ajaa myös hieno avaus Fordilta, joka nousevansa vielä taistelemaan maailmanmestaruudesta. Didier Auriol on myös ajanut rikkonaisen kauden, mutta on silti emmenpisteissä korkealla Monacon sekä Korsikan voittojensa ansiosta. Ranskalainen aloittaa varovasti 2 sekuntia pohjista, jaettu 13 tila. Belgian Grégoire de Mevius oli ainoa uusikorinen Mazda-kuljettaja ja haki täältä N-ryhmä voittoa. Gustavo Trelles on varteen otettava N-ryhmän maailmanmestari ehdokas tälle kaudelle, kolmanneksi nopein aika ryhmässä. Alain Oreille on kiertänyt sinnikkäästi MM-sarjaa pienellä rellullaan ja on hallitseva N-ryhmän mestari. Mark Duez, näyttävä Cosworth-kuljettaja, oli jälleen pistejahdissa ja belgialaisen odotukset olivat asfalttipätkissä. Armin Schwartz näyttää heti alussa pysyvänsä kärjen tahdissa, jaettu pohja-aika. Italian Franco Cunico kiidätti kolmannen tehtaan Fordin myös jaettuun pohja-aikaan. Jatti oli yllättävänkin nopeasti pohjista. Naiset taistelivat Italian Paolo De Martino sekä Englannin Louis Aitken Walker. Sitten MM-sarjassa voisi olla ideaa, jos mukaan saataisiin hiukan runsaampi osanotto. Tommi Mäkinen starttasi kauden 4. MM-osakilpailunsa. 3 edellistä on kaikki päättynyt ylivoimaiseen ryhmävoittoon, joten Puuppolan miehen mielessä välkkyy N-ryhmän titteli. No kyllä kai me ollaan kaikki vähän pikkasen yllättyneitä, että kyllä meillä tosi hyvä tuuri on ollut matkassa ja kaikki on kyllä natsannut niin hienosti kohdalle, että ei ole ollut kyllä oikein minkäänlaista ongelmaa. Eli lähdetkö täällä ajamaan ihan täysimittaista vauhtia vai hakemaan varmoja pisteitä? No en mä missään nimessä nyt niin kuin lähde varmaan hulluttelemaan yhtään mitään ylimääräistä, mutta katsoa, kun ne vielä yöllä ajetaan, kun siellä on jossain vuoren seinä eessä, 20 metriä eteenpäin. Sellainen, että se pitää katsoa kyllä pikkasen tarkasti ja mennä ajaa sellainen sopiva oma ajo. Ja meillä on tässä sellainen ongelma, että tuo on aika välillä aika nopeata ja alamäkiä mennään, niin no vähän liian pehmeitä jarrupaloja mukana nyt. Mä luulen, että meillä tulee olemaan vähän asfaltilla jarrujen kanssa ongelmia. Aikaan sunnuntai ja maanantai lähti karavaani kohti asfalttipätkiä ja Toskaanan soraosuuksia. Mark
Kuoleen lähti kisan viimeiset. Ei mikään mieltä ylentävä tilanne. Kala uhkui myös menohaluja, nyt olisi näytön paikka. Aamuyön tunteen ajettiin 4 asfalttipätkää ja täytyy sanoa, että tässä kisassa on älytön aikataulu. Ei varmasti ole turvallista ajaa pimeässä vuoren rinteillä. On se vaan kumma juttu, että näin surkeasti organisoitu kisa vaan vuodesta toiseen kuuluu MM-sarjaan. Massimo Biasion aloittaa odotetusti ja takoi pohjia kuin liukuhihnalta. Kaksinkertainen maailmanmestari johti kisaa 5 ajetun pätkän jälkeen, mutta eroa ei ollut paljon, sillä asfalttispeli lahdisteli 9 sekuntia. Dario Serrato kipusi ja Matadorin oli tyytyväinen, tosin erot olivat minimaaliset. Franco Kunikolla oli kotikisassa ja leikki jäi kesken heti alussa. Pena Airikkalalla oli myös heti avauksessa sen verran ongelmia, että sijoitus putosi 40 huonommalle puolelle. Juha Kankkunen jäi asfaltilla 58 sekuntia kärjelle ja tätä lähdettiin Toskaanan soralle ajamaan kiinni. Tommi Mäkinen selvitti myös asfaltit puhtaasti ja oli N-ryhmän 9. Tehtaan Skodaa kuljettanut Kilu Aho heitti pyyhkeen kehään jo heti asfalttien alussa. Markku Alenin kisa parani pikkuhiljaa, mutta tuskinpa kahdella miestä kuitenkaan tyylistä. Kilpailijat siirtyivät yli 400 sorapätkille kunnellaan huolossa. Mitä mieltä lukija Luis Moja, kuinka kisa on lähtenyt? Not very good if we overall. So for the other we should be on the lead or we should. We've been trying this. This is quite okay for the energy because we are in front of Cancun in seconds. Ovat Livornon eteläpuolelta ja suuntana oli Arezzossa pidettävä yötauko. Edessä kuitenkin 6 sorapätkää. Carlos Sainz aloitti nousun kohti kärkeä, Serrato joutui ohitetuksi ja Matadori nousi 3. Juha Kankkunen oli nyt elementissään, kun sorat alkoivat, mutta lujaa menivät muutkin, eikä nousu ollut ihan helppo. Mikael Erikssonille ei päivä paistanut, asfaltilla ruotsalainen jäi jo yli 2 minuuttia, eikä soratkaan lähteneet odotetusti käyntiin. Alex Fiorio oli vahva lenkki, jolla on nopea asfaltilla, mutta myös sorat sopivat nuorelle italialaiselle. Murheet kasautuvat tällä siksi, että kisa on pakko. Niinpä Markku ja Ilkka joutuvat menoa ja odottelemaan helikopteria. Malcolm Wilson oli parhaana Ford-kuskina 9. ja se oli hyvä sorateihin tottuneelle britille. Prodriven tallipäällikön Dave Richardsin oma helikopteri ralleissa mukana ja niinpä Markku ja Ilkka takaisin Sanremoon. Listautuminen erääseen ralliin saattaa. Täytyy sanoa, että kopterikuljettajalla täytyy olla hirveä tieto siitä, että ketään ei, kun mies uskaltaa poimia kyytin. Äkkiseltään olisi luullut Mikin vauhdin hiukan hyytyvän, mutta johtomarginaali kasvoi koko ajan. Italialainen johti kotikisansa jo 22 sekunnin turmiin. Ajoi lujaa ja oli jaetun. Tätä sijoitustahan matatkin, eikä eroakaan. 4 sekuntia kärkeä. Dario Serrato putosi soralla huomattavasti ja nyt oli sijoitus 5. ja koko ajan putoamaan päin. Pentti Airikki eteenpäin, mutta murheet oli 46. Kuitenkin vielä edessäpäin.
kaikki pannaan uuteen lähtöön. Sehän tietää penalle pölys. Juha Kankkunen ajoi minkä pystyi, mutta kykeni minun muuttamaan vaivaisella yhdellä sekunnilla. Sijoitus oli 7. Mikael Eriksson piti tilan, mutta kärkiryhmä meni vaarallisen yhä kauemmaksi. Teoria oli vielä sen raaton takana, mutta muutamissa kymmenissä sekunnissa Jolliklubin tallitoverit kävivät kisaa. Malcolm Wilson oli edellinen kuljettaja 8. tilalla. Didier Auriol turvasi Lancian kaksoisjohdon. 22 sekuntia erotti ensikaudeksi Jolliklubille siirtyvä ranskalaisen Mikistä. Tämä jälleen osoitti Lancian mahtia. François Chatrio alkoi myös kärsiä ongelmista ja putosi sijalle 76. Myöhästymismaksimit tulivat täyteen ja ranskalainen sai jatkaa kisaa enää tauolle asti. Gustavo Trelles piti N-ryhmän 2. tilaa hallussaan. Mark Duez ajeli tyylilleen uskollisena tasaisen varmasti. Sijoitus oli 13, mutta kärjestä jo yli 5 minuuttia. Hurja kaveri. Ja oli 3. tasa-ajan kanssa. Vauhti oli mutta toisaalta onhan mies ennenkin. Louis Atkin Walker oli kokonaiskisan 17 ja sai nyt 1 johtaja. Tommi Mäkinen paranteli heti soralla asemiaan ja sijoitus parani 3 pykälällä. Puuppolan mies oli ryhmän 6. Matka jatkuu idyllisissä italialaisissa. Carlos Sainz hampain kiinni 3. Niihin sijoihin ei turhaan kannattanut. Oli edelleen 5., kun pahin uhkaaja tallitoveri Alex Fiori oli tekniikkamurheiden takia pudonnut 10. Mikael Eriksson ei saanut juonesta kiinni ja 11. tila piti edelleen. Ero oli kasvanut kärkiryhmään jo 3 minuutiksi. Osalta hiukan huolestuttavalta, vaikka kuinka paljon. Didier Auriol ei pystynyt soralla pitämään 2. Mark Duez hävisi tasaisesti kärjelle, paikotelle jopa minuutti tolkulla, mutta 13. tila piti. Armin Schwartz lunasti hänelle asetettuja tavoitteita ja oli kivunut 2. 14 sekunnin päähän johtavasta Biassionista. Matka jatkuu, aretsoa ja yötaukoa. Olihan takana pitkä. Liikkeellä oltiin 14. Miki ei pystynyt aikoja ja niinpä johtomarginaali kaventui koko ajan. Carlos Sainz oli elementissä ja kamppaili tallitoveri Schwartzin kanssa 2. Illan tauolle saavuttaessa oli Sainz 3. 11 sekunnin päässä kärjestä, mutta välissä oli vielä tallitoveri Schwartz. Dario Serrato sai soralle tultuaan huomata olevansa toivottoman hidas näissä olosuhteissa. Sijoitus oli pudonnut 6. Parikymmentä pykälää ja oli 20. Juha Kankkunenkin oli saanut ja kipusi tauolle. Reilu minuutti erotti. Ei pystynyt päivän lopuksi parantelemaan, mutta toisaalta edessä oli paljon, olisi vielä mahdollista. Tom Wilson puolusti hyvin Fordien maailmassa 7. Didier on 4. vain 11 sekuntia. Hän ajoi todella nousujohteistakin. Ryhmäsijoitus parantunut 2 pykälää. Seuraavana päivänä alkoi tapahtua. Toyotan huollossa oli heti aamulla kiirettä. Turhan innokkaasti saavuttaa kärkeä. Kaato, johon ei kuitenkaan liikaa.
Tosin hieno kakkostila vaihtui. Ja ulosajot ovat valitettavan nopean saksalaisen kompastus. Seuraavana päivänä joutui Miki luopumaan, mutta kakkostila piti tulevatkin tuntuivat hiukan jäävän vauhdista. Svarts jatkoi sitkeästi matkaa, mutta 1,5 minuutin tasoitus tässä porukassa on vähän turhan paljon. Toisaalta olihan pätkiä vielä jäljellä, 21 kappaletta, joten ei oltu edes vielä puolivälissä. Carlos Sainz osoitti jälleen, että mestaruus ei ole menossa turhalle miehelle. Kolmaskin tilasi riittäisi, mutta riittääkö se kunnianhimoiselle matadorille? Tässä vaiheessa ainakin näyttäisi, että mies ajaa täysipainoisesti voitosta. Didier Oriol oli 43 sekunnin päässä Sainzista, joka sekään ei ole paljon. Kolmas tila piti ja ranskalainen odotteli pääsyä viimeiselle lenkille ja asfalteille, joka moninkertaiselle kopii kuin nenäpää. Juha Kankkunen olisi varten, mutta matkaa kärkeen oli vielä yli minuutti. Rehellisesti Juha kuitenkin myönsi Etelä-Euroopan miesten vauhdin, mutta lupasi suokkailla tilanteen. Dario Serratto piti kiinni 5. tilasta, tosin Saksan 27-vuotias huimapää Armin Schwarz oli enää 5 sekunnin päässä. Malcolm Wilson oli epäonninen, rengasrikko verotti aikaa ja britti putosi sijalle 11. Pier Giorgio Deila oli ja hän ajeli jopa pohja-aikoja, oli 9. Hän oli joutunut François Satrioon, joka ei myöhästymisajan umpeuduttua saanut enää tauolta jatkoa. Alex Fiorio nousi hienosti tuloslistoilla ja oli 7. Mennäänpä hetkeksi kuljettaja ja kartturin perspektiiviin. Vauhdista vastaa erikoiskokeella 14 Mikael Eriksson Klaas Bilsta. Menoa tuolla äsken nähdyllä vauhdilla on ruotsalainen 10. Alessandro Fassina hallitsee Andry. Gustavo Trelles on N2:na reilun 20 sekunnin päässä kärkipaikasta. Vasta toista ulkomaan kisansa ajava Quindav Evans on hienosti N-ryhmän 4. Tommi Mäkinen hakee varmoja FIA-cup-pisteitä ja 4. tila on tuomassa niitä roppakaupalla. Pentti Airikkalan tilanne ei ole kehuttava. Joka erikoiskokeella Englannissa asuva suomalainen saa edelleen kiinni ja pöly aiheuttaa sanottuna harmaita hiilissä ja karavaani kulki kokoa. Massimo Biaseon piti hyvin pintansa ja kakkospaikan. Tosin hiukan ero kärkeen kasvoi. Armin Schwarz oli edelleen 6. ja ajeli nyt hiukan varovaisemmin eikä vielä ihan ollut parannellut asemiaan, tosin sekunnin oli saksalainen pystynyt nipistämään Serratolta. Carlos Sainzin vauhti ei hetkeksikään hyytynyt ja mies piti edelleen kisan kärkipaikkaa hallussaan eikä siitä aikonut luopua. Didier Oriol oli 3., mutta hävisi kärkikaksikolle koko ajan ja matka kärkeen alkoi olla jo minuutin luokkaa, mutta toisaalta sellaisen eron ranskalainen saattaisi vielä asfaltilla ajaa kiinni.
Juha Kankkunen piti neljännen tilan, eikä hävinnyt kärkikaksikolle suhteessa niin paljon kuin tallitoveri Orio. Näin ollen kolmas tila lähestyi koko ajan. Darja Svartsin hyvin aisoissa ja viidentenä, mutta niin täytyy. Olisi pienet mahdollisuudet vielä. Jos nyt ei päästä Pierre George O'Day. Piero Liatti oli paras yksityinen arvoinen temppu melko tuntemattomalta nimeltä. Alex Fiori on seitsemäntenä ja mahdollisuudet nousuun ovat olemassa. Mikael Eriksson sai ajovireen takaisin ja nousi yleiskilpailun kahdeksanneksi. Päivän loppupuolella pistäydyimme Lanssian huollossa, josta tapasimme yllätys yllätys Juhan etuautona ajava. Onko töitä riittää? No ei ole vettä yhtään. Kyllä me nyt on tietysti läpi, mutta ei siellä ole pallo ollut muotissa. Eli ajat jo? Kyllä, mä jätän jokainen jo. Joo, eikä toi ole yhtään sen Niin, no ei, mutta kun sitä rengasta vaan, jos se kerta toimii. Ja sitä mä just sitä pitkää pätkääkin katos, niin jos se vaan vähänkin pelaa ja raiteita saa vetää, siis niin pelaa sitä asfalttiikin siinä välissä. Ei, niin ei se sen likaisempi kuin mikään noista, niin ehkä puhtaampi. Joo, joo. Jeppi, quanto tempo hai? Sopivan pölystä ja liukka. Kovaa, noin menee. Minkälainen on remontti? Riittää. Yleisö on aika mukavasti ollut kyllä, ettei ne voi. Minkälaista noudatetaan? Voittaa. Niin pitäisi, mutta voi olla vaikea. Täytyy mennä niin kovaa kuin pääsee ja katsoa, mitä tapahtuu. Mites Basti on jäänuottihommista selvin? No erittäin hyvin, kyllä. Se on hyvä tietoa aina, kun saa vähän minkälainen pätkä on, niin osaa vähän muita, onko kova liukastamissa tai onko. Eli sillä on merkitystä? Merkitys, koska meillä on niin erilaisia. Joku toimii jossain ja kun osaa oikeet ottaa, niin kyllä se aina mukava vetää on sillä. How's been? Not so bad, thank you. Yeah, we had one where we collected a puncture, but other than that, no other cars. Puuma on riittänyt. Meillä nyt oikein isommin ongelmia on. Jarrut on vähän. Täällä on niin jarrut ei oikein taho. Renkaat on niin toi tonne, niin se ei. Et ne on aina joka pätkän jälkeen aivan sökö. Miltä tilanne näyttää, Henry? No, kyllä. Kyllä me rellestä on tajettu. Mä en tarkkaan. Mä enää hirveän paljon eroa, mutta en tiedä. Täytyy toivoa, että saisi tuossa, että jotain tapahtuisi, että saisi pikkusen reilu. Asfaltti ei oikein tolle autolle eikä meille sillä niin tunnu hävistä sopiva. Me hävitään joka tapauksessa jonkun verran. Varmaan mikä mieltä ylentävät perässä. No ei. Se on sen verran, kun ei satanut pitkään aikaa, niin se on niin paljon pölyä, että vähän vaikea on, eikä niin auto ylikään oikein pääse ajamaan. Välillä joutuu vähän antaa pusua takapuskuriin. Nyt ei se helppoa. Sit kesti vaan mennä eteenpäin. Joo, mä panin nää keltaiset lasit päälle, näkee vähän paremmin siinä sumussa pölyssä, mutta kai pitäisi olla. Päiväkään rikoiskoe jäljellä. Vakuuttavasti ja kasvatti johtonsa jo yli minuutiksi. Ei ollut Matadorin menossa varmistelun makuun. Didier Oriol oli pudonnut pykälän eli neljänneksi, mutta säilytti silti tuntuman kärkikahinoihin ja tallitovereihinsa Mikiin ja Kankkuseen. Armin Schwartz oli uudemman kerran epäonninen ja nousujohteinen ajo kaadon jälkeen muuttui 11 tilaksi. Todella epätasaista saldoa esitti saksalainen superlupaus. Juha Kankkunen oli elementissään. Kolmas tilakin osoitti sitä, mutta voittoon asti pitäisi raivata vielä edestä kaksi kivikovaa kuskia. Toisaalta vain sekunti erotti Juhan Mikistä. Dario Serrato ei pystynyt viidettä tilansa pitämään, kun tallitoveri Alex Fiorio nousi lopuksi ja viidenneksi. Tosin ero kunnissa. Isäntämaan Pier Giorgio Deila on aikaisemminkin väläytellyt taitojaan EM-sarjassa sekä N-ryhmän MM-kisoissa. Nyt syntyy hienoa tulosta täältä. Toiseksi paras italialainen Liatti. Alex Fiori on siis tehnyt todella mahtavan nousun 10
Sieltä takaisin kärkiviisi. Noussut seitsemänneksi. Oli jo hetkittäin paremmin, mutta nyt on sijoitus taas yhdeksi. Tässä päin on kuitenkin mahdollisia ohitettavia. Miki Biasion ajelee päin Perugian tauolle. 3 sekuntia erottaa hänet Juhasta. Carlos Sainz on soralla jälleen osoittanut vauhtinsa ja johtaa kisaa minuutilla ja 15 sekunnilla. Schwartzin toinen lähtöpaikka vaihtuu keskiviikoksi 10. Juha Kankkunen on noussut hienosti ja hakee täysipainoisesti uransa ensimmäistä Sanremo-voittoa. Dario Serrato menee päivän päätteeksi takaisin 5. ohittamalla Fiorion 4 sekunnilla. Mikael Eriksson on tyytyminen 9. joka ei anna oikeaa kuvaa miehen vauhtia. Seuraavana aamuna alkoi sitten tapahtua erikoiskokeella 27, noin kilometrin lähdöstä, kaatoi Sainz Toyotansa ja kärkipaikka vaihtui 3. tilaan, mutta sekin vielä riittäisi tuomaan maailmanmestaruuden espanjalaisen. Long lit was really slippery and went off and roll. And how about the car? Do you think you can repair it for the night stages? I hope we can repair and we can keep going and keep the third position. Juha Kankkunen piti edelleen kakkospaikkaa. Matkaa kärkeen oli enää 16 sekuntia. Asfaltit lähestyivät Miki Biasion erikoiskokeella 27 virheeseen ja kaatoi samassa paikassa kuin Sainz. On ollut yhtä onnekas kuin espanjalainen. Oli kaksinkertaisen voittajan siirtyminen katsomoon. Didier Auriol siirtyi kilpailun kärkeen ja se tarkoitti sitä, että Lancian kaksoisjohto oli tosiasia. Samalla se avasi taktikointimahdollisuuksia. Mikäli Sainz putoaisi 3 joukosta, olisi Juhalle helppo. Tallitoveri on Alex Fioriota Kari. Tiimikaverukset oli 4 ja 5. Pier Giorgio Daylight kehityksestä huolimatta parantelemaan asemia 8. Piero Liatti koki rengasrikon, mutta pysyi 9. Mikael Eriksson oli taas kivunut tuloslistoilla 2 pykälää ja 7. Eirikkala uurasti pölyssä ja odotti 10. Vähäisinä tunteina saapuivat Sanremoon. Takana oli pitkä päivä. Kuitenkin ajettiin vain 5. Ja hiukan yli 500 kilometrin siirtymä moottoritietä takaisin Italian Rivieralle. Taukopaikalla 3. tilaa pitävä Carlos Sainz sai kerrata kaadon tapahtumat toimittajille moneen kertaan. Me kysyimme, mitkä olivat Juha Kankkusen tunnelmat Carlos Sainzin ulosajopaikalla. No se oli ihan joku 5. kurvi lähdöstä ja sellainen nyppylä ja pitkä kiristyvä oikein, niin se oli siitä puuhun ja pyörähti keskelle tietä ja poikittain, kun mä tulin, niin se oli siinä sulkeet tietä. Pääsin jo, siinä oli ihmisiä, jotka työnsivät. Pääsin sitten nokan kautta ohittamaan. Näyttikö siltä, että tuohon menevät? No en mä nyt siinä jäänyt. Auto oli mennyt, että ei sitä voinut, mutta hirveä tuuri, jos ei siihen puuhun olisi ottanut, niin se olisi pudonnut sinne 50 metriä sinne levikkoon, että siinä on, ainahan pitää vähän säkää olla. Taitaa olla melkoinen lottovoittaja tuo Sainz. No ei, mutta se on sinä vuonna, kun kaikki onnistuu, niin on hyvä tuuri ja silloin yleensä, että mikihän meni samaan paikkaan, että siihen meni kaksi paikka kyllä, mutta säkä sillä jäi pyörä sisäpenkki. Ei ollut tuuri. Oliko tuo paikka pahaksi? No se oli huomiolla kiristyvä, että se ei se sen pahempana ollut. Mutta aika vaikea, se on vähän ulospäin kallilla oleva kurvi. Tommi Mäkinen yhdessä Seppo Harjanteen kanssa saapui Sanremoon N-ryhmän kakkospaikalla. Mitkä olivat tunne? No kyllä, mä luulen, että nyt taas onnistuu kaikki. Että meillä eilisen päivän jo vähän vaivas kytkin ja tänään. Että nyt saatiin sitten, kun tänne saatiin uusi kytkin ja muutenkin. Tänään sitten saatiin vielä tulos, että nyt on jarrupalo.
taas päästä jatkaa. Tuliko AT-pisteitä tässä huollon aikana? Ei ole tullut ollenkaan. Nyt lähdetään asfaltille, onko se mieli alusta? No ei se kyllä oikeastaan kokemuksilla ja testauksilla, mutta täytyy vaan toivoa, että sataas vettä pikkasen, niin se voisi ehkä tasoittaa vähän meitä. Pentti Airikkala oli sitkeästi mukana sijalla 17, jota asfaltista parannaa. Kilpailun viimeinen lenkki starttasi todella typerään aikaan. Neljä keskiviikon ja vettä tuli kaatamalla. Olivat vaarallisen liukkaat. Erikoiskoetta, eli samat osuudellakin. Maaliin kilpailu ennen kello 10 aamulla, eli tulihan siinäkin yölle mittaa 10 tuntia. Kilpailun viimeinen erikoiskoja Didier Oriol ei ole yllätettävissä. Ranskalainen ottaa tämän kauden kolmannen voiton 45 sekunnin marginaalilla ennen Juha Kankkusta. Carlos Sainz on kolmas ja maailmanmestari. Toyotalle viimeinen lenkki oli epäonninen. Armin Schwartz suistui taas. Tällä kertaa oli kisapakko jättää kesken vain kaksi erikoiskoetta ennen maalia. Alex Fioriokin putosi niin paljon, että Serraatto sai selvän neljännen tilan, joka on hieno osoitus tasaisesta ajosta. Kello on 10 torstai-aamuna. Kilpailijat saapuvat maaliin Sanremoon. Korkeimmalle palkintopallille pari Didier Oriol Bernardo korjaavat uransa ensimmäisen Sanremo. Samalla juhlii Lanssi autoruutta, joten vielä ainakin vuonna italialaistalli ylitse muiden. Varmisti hienolla ajollaan tallin kaksoisvoitto. Kisa tänä vuonna. Pidän tätä saavutuksena, koska tämä on aina varsinkin, niin oli viime yönä. Ja kun kaikkea voittaa, niin tää on ihan... Maailmanmestaruus meni tällä kertaa. Tietenkin. Mitalli nyt tuli kuitenkin, että jotain hyvää. Entä rannikko nyt pois? Kyllä se nyt... Erraa se sitten tapellaan seuraavan kerran. Ryhmän voittoon ajaa isäntämaan Alessandro Fassina. Onneksi olkoon ensikertalaisena ja kolmas tila N-ryhmä. No kyllä se nyt tässä, että me aika äkkiä tänne lähdetään. Te ollaan ihan tyytyväinen. Kova. Ja mestaruushaaveet sen kun... No ei ne ollenkaan hukka. Kyllä tässä kaikki mahdollisuudet on. Oli Sanremo-ralli niin kuin vähän niin kuin yksityiskuljettajalle. No kyllä tää tosi tiukka kisa, että kyllähän tää vaatisi aika paljon miehiä ja organisaatioa, että varsinkin niin kuin noi asfaltit, just niin kuin tänään oli, viime yönä oli se ongelma. Sit se loppui se sade, en tarkkaan tiennyt tilannetta mennessä, että pari kolme kertaa ihan sen kanssa ja hävittiin sillä aika paljon sit. Vaikea sen suhteen. Sanremo-rallin juhlituin sankari oli kuitenkin espanjalaispari Carlos Sainz Luis Moya, jotka pitkän ja raskaan kauden päätteeksi veivät historiallisen ralliautoilun kultamitalin Espanjaan.